perustuu Tribal Fusionina tunnetuksi tulleeseen fuusio-vatsatanssilajiin, joka on alun perin kotoisin Yhdysvaltojen länsirannikolta. Tribal Fusion yhdistelee vatsatanssin liikekieleen muita lajeja, kuten esimerkiksi intialaisia tansseja, flamencoa ja street-lajeja. Konseptina Medusa Belly Dancein taustalla löytyy useampikin fuusio-vatsatanssiformaatti, joita käytetään esimerkiksi ryhmäimprovisaatioon. Näitä lajeja on muun muassa mun oman opettajani Rachel Brycein Datura Style Belly Dance sekä alun perin ATS-nä tunnetuksi tullut nykyisin Fat Chance Belly Dance nimellä tunnettu Carolina Nerikion ryhmätanssiformaatti. Medusa Belly Dance eroaa näistä formaateista siten, että se sisältää yhden uuden ulottuvuuden. Manipulaatiotyökalut, joilla voit varjoida liikekieltä loputtomiin. Medusa Belly Dance on kokoelma kaikkea sitä, mitä mä olen oppinut, prosessoinut ja välittänyt eteenpäin mun tanssiurani aikana. Siinä näkyy mun tausta itämaisessa tanssissa, vaikutteet lukuisilta kansainvälisiltä opettajilta, mun kokemus ryhmätanssiformaateista sekä tietenkin mun oma vapaa tyyli. Medusa Belly Dance on myös tällainen tyylillinen arkisto ja retrospektiivi kaikesta siitä, mitä mä oon tehnyt vuosien varrella. Siellä on myöskin makupaloja mun vanhoista koreografioista sekä opetuskomboja vuosien varrelta. Monet pitkään mun oppilaina olleet varmasti tunnistaakin sieltä tuttuja liikesarjoja. Medusa Belly Dance on myös erinomaista tekniikkatreeniä, jolla sä voit tukea kaikkea sun muuta tanssiharrastusta. Medusa Belly Dance ei ole lukittu mihinkään tiettyyn musiikkityyliin tai puvustukseen. Se on liikekieli ja konsepti, ei estetiikka. Jokainen tanssija voi siis tehdä Medusa Belly Danceista hyvinkin oman näköistään. Eli sun oma estetiikka, omat musiikilliset viehtymykset vaikuttaa hyvin paljon siihen, minkä näköistä tanssia sä voit tehdä näillä työkaluilla. Ja juuri sen takia fuusio-vatsatanssi on niin monipuolista ja muuntautumiskykyistä. Sama laji voi näyttää muinaiselta ja modernilta. Medusa Belly Dance sopii erityisen hyvin sellaisille tanssijoille, joilla on jo Tribal Fusionin perustekniikka hallussa ja mahdollisesti aiempaa kokemusta ryhmäimprovisaatiosta. Sä voit kuitenkin tulla mukaan, vaikka sä et olisi aiemmin tutustunut tällaisiin konsepteihin. Mä suosittelen Medusa Belly Dancea myös sellaisille, jotka haluaisi oppia improvisoimaan luontevammin, joko itsekseen tai yleisön edessä. Tämän konseptin sisältämät työkalut ja liikekieli antaa sulle aivan loputtomiin kokeilemisen mahdollisuuksia. Jos sä haluaisit vähän perehtyä Medusa-vokabulaariin etukäteen, niin sä voit liittyä mun Patreoniin Deluxe-tasolle. Siellä olevat jatkotason kombot on suurin osa nyt Medusa-vokabulaaria. Voit siis aloittaa sieltä tutustumisen lajiin. Sulla on mahdollisuus olla mukana jossain sellaisessa uudessa, mitä täällä ei ole vielä nähty. Mä toivotan lämpimästi kaikki tervetulleeksi Medusa Belly Dance-tunneille, joko tänne Studio Bastetille Helsinkiin, tai sä voit osallistua omasta kodista live-yhteydellä Zoomin kautta.